All art, this earth was made for us singing. All art is simple life, sustain enough. See your face, peura. Peuran seura keskellä pimeää mettää. Peuran seura keskellä pimeää mettää. Pimeää mettää. Pimeää metsää, pimeää metsikköä. Pimeää metsää, pimeää metsikköä. Yö. Autoja. Lautoja. Nautoja. Kautoja. Ja käsirautoja. No ei kiitos. Rankosade. En ole humalassa. Joo, se just siinä onkin outoa, että en oo humalassa, mutta silti se kolanko mikä hullu. Parannuskeinot. Taidot ihmeelliset. Superparannuskeinot. Supervoimat. Parannuskeinot. Supervoimia. In Elgum night, there have our children in their sights, but if they don't have faith, their eyes are blind. Can scream and they can shout, but they can never smoke us out. Rifle by your side. Auto! Varokkuajat! Varokkuajat täällä tiellä, joo. Se lyö sulla pesäpallon mailalla päähän. Varokku ajattele tiellä tää lyö sua pesäpallon mailalla päähän, okei? Okay? Pesäpallon mailalla päähän lyö sua. Jos et varo tällä tiellä. Varon vähän, okei? Okay? Oikeesti! Lyö sua pesäpallon mailalla päähän, jos et sä opii varomaan tällä tiellä. Mä en oo mikään poliisi tai kyttä. Tai kopperi. En oo mikään sortti kopperi, popperi, hopperi, hiphopperi. Jonkin sortin tienstopperi. Vaan oon ihan kriminaali tässä pelissä. Ääretön kriminaali tässä videopelissä. Oikeassa elämässä mä oon ihan joku looseri vaan. No eikö? Popperi, popperi, hiphopperi. Mulla on shopperi, eli helikopteri. Mulla on shopperi, eli helikopteri, joo. Slangia, murretta, kaikkea käytän. Kaiken aikaa, ja kukaan ei saa mitään selvää, kun mä puhun niin paljon slangia, murteita sekaisin. Yhteen, kaikki murteet yhteen, kaikki slangit yhteen. Kukaan ei saa pätkääkään selvää, mitä mä löytän. Mä puhun sekoaja. Mä puhun seosti kieltä. Siis on tietty se, että puhuu oikeasti murteella, siis yhdellä murteella kerrallaan, yhdellä slangilla kerrallaan, niin se on ihan ok. Mutta siis sit kun menee äärettömäksi sekoiluksi, että puhuu kaikki sekaisin kaiken aikaa ja sit puhuu vielä jotain antiikin latinaa, eikä edes ole koskaan opiskellut antiikin latinaa, niin yeah! Oi vitsi. Kiva. Sin all our this simple life sustain enough. We take a stand, cause we must protect our land. Keep your rifle by your side. Seriously, keep the rifle by your side, okay? Keep yourself safe, that's what I mean with it. Keep yourself safe, okay? That's what I mean with it. That's what I'm seriously mean with it. That's why you keep the rifle by your side, because you will keep yourself safe from anybody and everybody and everyone and all people.
All people. Oi vitsi. Mun englanti on kyllä niin huvittava välillä. Surkeeta englantia mä osaan, mutta huvittava englantia on kuitenkin. Surkeeta, mutta hupasavaa englantia, ainakin omasta mielestä. Au! Oi peura, kyllä tuntee tuon seuraavannakin aamun. Kun I feel that the next morning. No joo, ei se ollut kyllä kännissä, se tunsi heti. Oi vitsi. Oi vitsi. Sähkötys. Biisi soi varmaan ikuisuuden. Peuroja taas. Jaha. Puskia. Puskia, puskia. Puskia. Puskia kaikkialla. Puita! On tommosia koivuja. Taisivat olla koivuja. Yksi on ollut koivuja. Tuossa on jotain muuta puuta taas toivottavasti. Äskettä oli koivuja. Okei, taas koivua lisää. Vähän koivua lisää. Koivua lisää. Eiku ei, toi on taas sitä eri puuta jo. Siinä on yksi koivu. Okei, muutama koivu. Okei. Taas on niitä toisia puita. Pimeä meininki! San Andreas on pimeä tänään. Pimeä San Andreas. Pimeä osavaltio. Hyvin pimeä osavaltio, et koskaan löydä kotis sieltä. Ajat kerran San Andreasin tulee niin pimeä, et sä koskaan enää löydä kotis, et sä eksyt. San Andreasin osavaltio ikiajoiksi. Okei, valoisuus tuli. Valo saapui, kuu ruppes loistamaan. Ja mä ruppesin itteni toistamaan, no enkä ruvennut. Vitsi. Ainahan mä silloin tällöin joskus vähän hölötän hölötyksiä, hölötysten hölötyksiä, hölötysten päälle hölöttämisiä. Semmosia hölötyksiä, ettei kukaan saa musta mitään selvää. Oi vitsi. Oi vitsi sentään. Turvallista asuinseutua, oikea lintukoto. Oikea lintukoto. Turvallista asuinseutua, no ei tää kyllä oikein, jos San Andreas osavaltio ajattelen, niin missä ei turvallista kuin... Oh vitsi. Mä yskäsin ajoin päin seinään. Ja auto jäi jummiin. No se saa onneksi käännytty tollatti. Tää on Grand Theft Auto 5. Niin sen takia se onnistuu alatti hyvin. Auton kääntäminen. Se just GTA 4. Niin GTA 4, Grand Theft Auto 4 on niin paljon realistisempi. Autonkin kääntäminen oikeinpäin, jos se on kaatunut väärinpäin, niin on tosi vaikeeta. Grand Theft Auto 4, niin kuin se oikeesti on tosi vaikeeta. Mutta tietenkin ei se videopeli tietenkään ollenkaan vasta sitä, kuinka vaikeet se oikeesti on, mutta siis se on vähän realistisempaa tuo Grand Theft Auto 4, kun se on aika paljon vaikeampaa siinä Grand Theft Auto 4 auton kääntäminen oikeinpäin. Sanonpahan vaan. En vihaa Grand Theft Auto 5, mutta siis täytyy olla tosikko. Grand Theft Auto 4 on realistisempi kuin Grand Theft Auto 5. Mä oon pelannut paljon Grand Theft Auto 4 tässä lähiaikoina. Mä oon pelannut paljon Grand Theft Auto 4 tässä lähiaikoina. Tai siis silleen, siinä lähiaikoina kun tää video kuvattiin, niin silloin mä pelasin paljon Grand Theft Auto 4.
Sinä lähiaikoina, kota video on kuvattu. Sen lähiaikoina. Ja peurat juoksee. Menet mun auto alle, niin mä kostan. No ei vitsi. No hyvä, ei mennyt autoa. Rakastan, kun asiat menee juuri oikein päin. Rakastan, kun asiat menee juuri oikein päin. Eikä mitenkään väärinpäin, vaan just oikein päin menee asiat, niin se on suorastaan rakastettavan ihana tilanne. Rakastettavan ihanan mahtava tilanne, kun asiat menee juuri oikein päin. Eikä mitenkään väärinpäin. Ei semmoinen väärinpäin, että sit täytyy itkeä ja parkua ja hammasta purra ja syödä rusinoita ja sylkeä päin jonkun poliitikon naamaa. En mä tiedä, mä sekoilin taas. Niin ääretön sekoilu välillä on juttu. Ei kukaan saa mitään selvää. Mulla on niin paljon näitä systeemejä kaikkeen. Systeemin, ettei kukaan saa mitään selvää, mitä mä selitän. Hyvä vaan, parempi vaan. Kukaan ei saa mitään selvää, mitä mä selitän. Mulla on melkein kuin salakieli. Mä puhun melkein kuin salakieltä. Mä puhun sillä tavalla suomen kieltä, että mä puhun melkein kuin jotain salakieltä. Rusinoita sylkee poliitikon naamaan. Just sitä. Roger the Alien tyyli. Nyt joo, mä en puhu englantia. Roger the Alien hän puhuu yleensä englantia. Ehkä välillä vähän espanjaa, mutta yleensä englantia se puhuu. Aika paljon se puhuu englantia, Roger the Alien. Kyllä se välillä taitaa ihan pikkiriikki se puhuu espanjaa, mutta kyllä se aika paljon taitaa puhua englanniksi Roger the Alien. Niin mä puhun semmotti kuin Roger the Alien, mutta mä puhun suomea semmotti. Suomalais Roger the Alien, mutta en oo Alien. En oo Alien, mutta ainakin niin mä väitän. En oo Alien. Ainakin niin mä väitän. Ja uskon, että en ole. No en mä kyllä. No ois aika hassu, jos olisin siis. Eikö se ois aika outoa? Tässä mä teen videoita, jos mä olisin Alien, niin mä lentäisin tuolla avaruudessa. On kyllä ihan tosi, että jos mä olisin Alien, niin en mä täällä planeetalla pysyisi. Et kyllä se on todiste siitä, että mä oon tällä planeetalla, niin ainoa. Mitä mä höllötän? Ne on vaan salaliittoteoria. Ne on vaan salaliittoteoria. Joita en edes rupea lausumaan, että mä annan niille salaliittoteorioille mitään valtaa, mitään voimaa, mitään ylipääsemättömyyttä. Ettei ne ainakaan tuijotapa minua. Hullut ihmiset, jotka kuvittelee kaikkea. Että on jotain ihmeä olentoa meidän joukossamme. Meidän ihmisten joukoissamme, siis ei missään nimessä, ei jos, niin nyt on kyllä outoa. Nyt se olisi vähän outoa kuvitella semmoista salaliittoteoriaa. Varmaan seuraavaksi rupeaa kuvittelemaan, että maapallokin on lättänä. Ei missään nimessä, ei mitään semmoista. Maapallo ei ole lättänä, se on selvästi pyöreä. Ehkä se on vähän soikea, ehkä se on vähän donitsi, mutta kyllä se on aika paljon pyöreä. No joo vitsi, se donitsi oli vaan vitsi. No okei. Voi vitsi.